Skoda Fabia R5:lla Jukka Kasi Hedrianian kanssa. Hyvin on tullut tuosta pätkäkulta näin hienoja ja tää on hieno tulla aina ensimmäinen päivä maaliin tänne tuota ja yleisöä oli ihan merkittävissä määrin, oli jo jonotykiästi. Tää on hieno ralli, tää tunturi avaa kauran ja tuota, mulla on hyvä fiilinki hengata tossa, että huomenna jatketaan.